Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me katsotaan katsojitten setuppeja ja arvostellaan niitä ja käydään läpi katsojien lähettämiä setuppeja. En ole koskaan tehnyt tällä videoa, mä oon tehnyt pelkästään omasta setupista esittelyvideo, joten jos oot uusi tällä kanavalla, kuten varmasti oletkin joku ihminen uusi, niin pistä kanava tilaukseen ja liike tälle videolle, jos haluatte part 2 tästä videosta ja näin poispäin. Eikä mennä suoraan videon pariin. Ja tässä on meidän ensimmäisen katsojan, tai itse asiassa mun tutun setuppi, joka on käyttänyt tähän setuppiin aika hillittömästi rahaa, sen mä tiedän. Ja mitä tästä löytyy tästä setupista? Okei, tuolla on ihan pirun nätti toi kotelo kautta koneen sisällys. Mikäs toi on toi lemmikki? Mikä toi on? Mikä toi on tuolla päällä? En mä tiedä, toi on joku pehmolelu tai joku. Mutta tää kone, mun mielestä tässä on ihan sairaan hyvät osat koneet. Mutta joo, tossa koneessa on kyllä ihan helvetin hyvät speksit. Että tuo koneen puolesta kyllä ei ole mitään ongelmaa. On kyllä ihan piru kliini ja en mä voi muuta sanoa. Mulla varmaan vaan yhtä kliini ton mun kone. Joo, mikkinä tällä toimii. Olisiko toi Reis? Eikö, mikä toi ois? Toi ois varmaan kuin Razeri, voisi ehkä olla. En mä tiedä tekeeks näissä mikkejä, mutta aika hyvä laatuinen mikki toi on, kun mä oon pelannut tän kaverin kanssa. Todella hyvä. Täällä on kolme näyttöä, on oikeesti kliini. Jos teillä on kolmen näytön setuppi, se tuo enemmän semmoista fiilistä siihen jotenkin. Mullakin on ollut joskus, mä en tiedä miksi mä menin myymään mun kolmannen näytön, mutta ei voi minkään. Mitä varmaan jos joka itsekin ostaa kolmannen näyttö. Ja näin, ja näppäimistö tuolla on, okei, tuolla on sama näppäimistö kuin meikäläisellä. Apex Pro TKL, toi on parhain näppäimistö, mitä löytyy tällä hetkellä meikän mielestä. Se on varmaan pitää aika lailla paikkaakin. Sitten ollaan Steezerin kuulokkeet, tommoset langattomat, aika kova. Hiirin toimii, Logitech. En mä voi muuta sanoa, kun tää on 4-5. No okei, 5-5. No en ehkä ihan voi heittää ekalle noin paljon. 4-5 mä sanoisin. Pitää käydä mennä seuraavaan setuppiin. Okei, seuraava meillä löytyy tämmönen kahden näytön setuppi. Ei oo hirveä iso pöytä. Tuo on tarpeeksi iso. Meikäläinen kyllä laittaisi ton ehkä ton itse tietokoneen tonne alas, et on enemmän tilaa hiirelle, kun meikäläisellä monesti kun mä pedän näin, jos mä oon tossa pöydällä, niin se kopsahtaa se hiiri siihen ja se on tympiä, tosi tympiä. Okei, sieltä lukee, okei, chatti. Tää on parhain setuppi, mikä on tullut, koska kattokaa mikä tää lukee. Arskan koodi shoppii. Muistakaa käy pistää sitä, kun olette Fortnite, niin koodi on arskaa. Kahdella alalla loppuu item shoppii. Arvostan erittäin paljon. Mut joo. Joo, toi koneen koppa. Meikällä oli muuten vanhassa koneessa toi ihan sama koppa. Mikä toi oli, Vena? En muista nimeä, mutta toi on kyllä ihan siisti. Mutta voisi olla hienompikin. Sitten sulla on kaksi näyttöä tossa. En tiedä yhtään, minkä herättisit näyttöä. Toivottavasti on edes päänäyttö 144 ja vaikuttaa pelaamiseen aika paljon. Että joo, kyllä mä sanoin, että 3-5. Okei, 4-5, koska tuolla on toi hieno taulu, missä lukee tommoista tosi söpöä. Mutta mennään vaan seuraavaan setuppiin. Okei, kolmantena meillä on yhden näytön setuppi. Tää on very simple. Tässä ei ole mitään turhia härpäkkeitä. Kaikki löytyy, yksi näyttö suoraan tosta keskeltä. Hiirimatto. Hiiri, näppäimistö ja näyttö ja kuulokkeet. He varmaan kone tuolla alhaalla, sitä me ei saatu kuvaa mukaan. Mut tää on kyllä oikeesti. Kyllä tämmönenkin on toimiva setup. Mulla on ollut tämmönen itellä joskus ihan back in the days. Eikä kyllä se toimii yhdenkään näytön setuppi kyllä. Ei ole mitään muuta siellä tiellä tai taustalla, mikä häiritsee. Suoraan linjaan, suoraan yhteen näyttöön. Toivottavasti tää olisi hyvä näyttö, millä pelata, että ei ole mikään 60Hz näyttö, ei voi minkään jos on. Mutta jos tää on 144x240, niin oikeastaan aika mahtava näyttö. Tai setuppi. Mut joo. Mä sanoisin tälle setupille 2,5-5. Voisi olla hienompi, vähän hienompaa pöytää. Toi ledi tekee tuolla vähän tunnelmaa enemmän. Ja sitten noi näppäimistön ledit ja hiiren ledit on laittu samaa värillä. Eli ihan kova. Mut joo, vois kyllä olla 2 näyttöä ehdottomasti. Ja sitten ehkä vähän parempaa hiirtä ja näppäimistöä ja pöytää. Mut on tää kyllä menevä, eli 3-5 meikä antaa. Eli mennään vaan neljänteeseen taas setuppiin. Okei, vientenä vai onks tää neljännes? En oo edes ihan varma. On näin nätti setuppi. Nyt mä en osaa sanoa chattiin, että onko tämä otettu Googlesta. Voitte kommentoida, jos olette nähneet tämmösen setupin Googlesta. Mut jos ei oo Googlesta otettu kuva, niin on ihan pirun nätti. Kaverilla on ton ihan pirun kliini pöytä. On kynttilää, on kasveja, on tämmöstä setikäistä. Ja näppäimistö on, jumalan kautta mä tykkään tosta näppäimistöstä ja koneesta.
ja toi näyttö. Toi näyttö on jotain ihan sairasta. Toi on varmaan niinku jakautuu kahteen näyttöön, mä en ihan varma tosta keskeltä. Eikö eihän se jakaudu. Mut on kyllä ihan pirun kliini näyttö, kone, pöytä. Okei, hiirimatto saisi olla kyllä vähän isompi. Toi ei oo mikään hirveä. En pystyisi itse elää tommoselle hiirimatolla. Eikö aivan! Eihän se tarvi isompaa hiirimattoa, kun se pelaa ohjaimella luultavasti, kun täällä on ohjain. Mut siis legit, on kyllä ihan pirun näytti setupi. Mä huomaan, että täällä takana varmaan on jotain ledejä, koska se heijastuu tonne noin. Mun mielestä tässä ei oo kyllä hirveästi katsonut snappäimistössä ja elektroniikan laitteessa ledejä. Mut mä veikkaan, että tuossakin huoneessa on kyllä jossakin muuallekin ledejä. Ja toi mattokin on kyllä ihan semmi hieno ton setupi alla. Mut meikä kyllä antaa tälle setupille oikeesti 5/5. Tää on ihan pirun puhas, kliini, jotenkin tunnelmallinen. En mä tiiä, mut ton olisi kyllä ihan semmi kliini, jos ton olisi laittanutkin seinästä ylöspäin jonkun ledin alla, niin se olisi kyllä ollut semmi kliini. Joo, mennään taas uuden setupin pariin. Ja viientenä, vai onks tää nyt se neljännes? Niin on. Aika. No. On tää kyllä ihan menevä setupi. Kyllä täällä kaverilla löytyy näitä tuotteita tästä pöydältä. Ois kyllä on vähän siivoo ehkä tää setupi ennen kuin laittaa kuvaa, mut sä oot ihan samanlainen kuin meikäläinen, että jos mä oisin laittanut ainakin kuvaa, niin mä oisin laittanut tällaisesta setupista kuvan. Kattokaa täällä mun pöytää. Tollasesta mä oisin laittanut kuvan. Jos tää on niinku toinen näyttö, tai isompi näyttö, niin tää on kyllä ihan pirun kliini toiseksi näytöksi. Ja mä en tiedä, onks täällä jätkällä tyyliin kaksi konetta, koska täällä on kaksi näppäimistöä yhdistetty tohon koneeseen. Mä en tiedä, onks täällä kaksi niinku konetta tässä. En oo ihan varma. Tää voi olla toki, että tää on niinku kahdella koneella tää setuppi. Ja se on aika kovaa muuten, jos on. Okei, mun mielestä tämä juttu, tää on vähän, en mä pystyis pitämään mun setupin vittu luona tämmöstä ryhmähaun juttua täällä, näette täällä taustalla. En mä tiedä, en mä jotenkin pystyis. Ja joo, tää jatkaa meikäläisen uudella kanava, Discord-kanavalla, joten jos säkin haluat liittyä mun Discord-kanavalle, niin tossa description bio-linkissä pääsette sinne mun Discord-kanavalle ja pääsette välillä juttelemaan meikäläisen kanssa siellä, meikäläinen vetää siellä puhelussa välillä offstreamissa, joten käypä liittymässä ton Discordiin ja mennään samalla uuden setupin pariin. Eikö, eihän me voi ekkaan mennä uuden setupin pariin, koska me ei arvosteltu tätä, mikä kautta 5 tää on. Mä sanon, että 3/5. Okei, ja nyt meillä on tämmönen oikein punainen kautta laavamainen setuppi. Mä en tiedä, miksi mulla tulee joku semmonen laava mieleen tästä. Mut siis, kaverilla on kyllä vähän näytöt, kyllä näyttöjä saisi upgradea saman tien. Kyllä mä sanon chatti, että ei nää voi hyvin näyttää olla. En mä loukata ketään, mut siis toi näyttää, että tossa noi kehyksetkin on niin paksut, että näettekö, että nää kehykset on tässä niin paksut molemmissa. Mä veikkaan, että ei mitään hirveä uusia näyttöjä. Ja nää jopa vois olla aika 60Hz näyttöjä. Joten jos nää on 60Hz näyttö, niin upgradea seuraavaksi kuule broidi 144 vähintään. Ja mut näppäimistä näyttää olevan ehkä joku daki vaan. Mut toi näppäimistä näyttää kyllä tosi cleaniltä. Toi on kyllä paljon halppisversioikin, mä en tiedä mikä versio toi on, mut kyllä tommonen pikku näppäimistä 60% on aika hyvä näppäimistä. Tää pöydän ledit on kyllä tosi nätit mun mielestä. Mielestäni toi kuuluu tuohon pöytään kaikki noin ledit. Silleen, että ne tulee sieltä läpi, jos tuo on semmonen pelipöytä, missä ne on valmiiksi. Tai mä en oo ihan varma, mitä toi menee. Mut toi on kyllä okei. Tää tausta tapetti, mikä on tässä seinässä, tää on aika kliini oikeesti. Toi on aika kliini. Mä haluaisin mun striimitaustaksi tommosen seinätapetin vittu. Se on ihan pirun nätti. Ja löytyy tällä jätkällä pelituoliikin ja kaikenlaista. Mut joo, mä annan tälle arvion 2.5/5. Okei, ja mä en oo varma, monenen setupi tämä on, mutta tää on mun, tää on Visu Sebetsin pelisetuppi. Ja tämä on mun mielestä jotain muuta. Tää on kyllä ihan pirun nätti. Kattokaa toi takana oleva maisema, mut siis toi on ihan pirun nätti. Siis toi maisema tuolla, luulisin, että oltais jossakin New Yorkissa, kun ne kattoo tänne ulos. Vaikka toi näyttää, että siellä on joku talvi tai joku. Mut tää on kyllä oikeastaan aika näyttävä setuppi. Sulla löytyy tosta kuulokkeelle standi. Aina kun lopetat pelaamisen, ne voit vaan viskoa ne johonkin. Meikällä aina roikkuu tossa pöydällä jossakin vaan pöydän päällä. Ja täällä näyttää olevan jotain ihan, mikä tää on, tää stream deckia. Ai että mä haluaisin tommosen. Näppäimistä sitä en tiiä, mut ihan hienon näköinen. Hiirimattokin on ihan, ja hiiri.
ja kahden näytön setupi, bueno, bueno. Ja sit sulla näköjään tos striimivalaistus tos noi, toi on aika kätevässä striimaa. Ja peli tuolla näyttää erittäin mainiolta. Ja tää tausta, en muuten tajunnut, täällä joku mikä heijastaa tämmösen sinistä settiä tonne. Ihan pirun clean, ei mulla muut on sanottu. Kyllä mä sanon, että 4/5 sebetsylle. Mut joo, eiköhän tää video ole tässä. Tää oli aika lyhyt ja ytimekäs video. Ja jos te haluatte part kakkosia pidemmän version, niin pistäkää videolle ja kanavaa tilaukseen. Niin se oli siinä sit. Mut joo, eikä mennä ensi videossa. Samun puolesta, moro!